Juha Tanskanen, Ann Arbor, Michigan tässä, moi! Vaikka maailma on miestä vienyt jo 4. vuosisadan, niin juuret ja sydän tulee aina pysymään Jyväskylässä ja Keski-Suomessa. Siellä aikoinaan syntyi palava rakkaus voimisteluun ja sen salojen oppimiseen, joka itsessään on loputon opintie. Liikunnan salilla ja Monnarin kellarissa tuli joukkuetovereiden sekä silloisen valmennustiimin kanssa vietettyä enemmän aikaa kuin koulun penkillä koskaan. Silloin luodut vahvat ystävyyssuhteet jatkuvat edelleen aina hamaan tulevaisuuteen saakka. Haluaisin kiittää Keski-Suomen liikunta ry:tä sekä arvon valitsija Raatia tästä hienosta kunnianosoituksesta. Ei ainoastaan itseäni, vaan koko teidän voimistelun valmentajien ammattikuntaa kohtaan. Otan palkinnon nöyrästi kiitollisena vastaan. Haluan myöskin onnitella kaikkia muita valituksi tulleita sekä ansioituneita ehdokkaita jokaisessa kategoriassa. Uskokaamme siihen, että meidän kaikkien työllä on merkitystä, ei ainoastaan huippu-urheilun kehittämisen, vaan myös koko yhteiskunnallisen hyvinvoinnin sekä kansanterveyden kannalta. Toivotan kaikille menestyksekästä ja urheilun täyteistä vuotta 2024. Kiitos vielä kerran. Hei hei!